Joo, eiköhän me voida alkaa aloittelemaan. Nyt mennään aika vähellä väellä, mutta mä luulen, että kun me... no niin, nyt tuli muutama ihminen linjoille, niin mennään tällä väellä ja tosiaan tallennus tulee sitten nettisivuille. Eli tervetuloa mun puolesta linjoille Digikeittiön koko tiimin puolesta. Toivotan teidät kaikki tervetulleeksi. Ja tosiaan nauhoitetaan tämä ja tämä tulee myöhemmin saavutettavana meidän hankkeen nettisivuille sitten näkyväksi. Ja tänään meillä on puhumassa kokemusasiantuntija Siiri Varjo. Ja mäpä päästän sut Siiri suoraan ääneen. Ole hyvä. Kiitos täällä. Eli olen tosiaan Siiri Varjo. Mukavaa ja ihanaa olla mukana tässä ja siitä paljon kiitoksia. Ja mä olen tosiaan Autismiliiton kokemusasiantuntija ja mä olen sitä ollut noin 3 vuotta. Mulla on tässä muistiinpanot itselläni, että mä pysyn ruodussa siitä, että asia tulee hyvin sanotuksi, että vilkuilen aina vähän sinne tänne. Mutta joo. Eli aloitetaan vaan. Eli mä oon saanut autismikirjon diagnoosin 17-vuotiaana ja mä olen nyt siis 21. Ja mua on pyydetty tulla kertomaan mun kokemuksista, jotka liittyy syömistottumuksiin ja haasteista, mitkä liittyy siihen. Ja tuun just kertomaan paljon asiaa tietysti paljon peilaten siihen autismin kirjoon ja aistiyliherkkyyksiin. Ja mä toivon todella paljon, että tästä saatte kaikki irti jotakin, ja mä otan siis kysymyksiä sitten mielelläni vastaan, että jos jotain tulee. Mulla ei ole kovin laaja ruokavalio. Mun syömiseen vaikuttaa aistiyliherkkyydet niin paljon, tarkoittaen siis, että haju, maku ja koostumus ja rakenne, niin ne on niin iso tekijä siellä, että ne vaikuttaa tosi paljon siihen, että mitä mä kykenen syömään, että se ei ole haluamisesta kiinni. Mä en esimerkiksi juuri ollenkaan syö hedelmiä, vaan muutamaa tiettyä. Ja se, että mä en ikinä tiedä, että millainen maku ja koostumus on hedelmässä tällä kertaa, aiheuttaa stressiä, koska niissä on aina sellainen pieni koostumusero ja makuero, että on erittäin inhottavaa, että jos se koostumus aiheuttaa just tällä kertaa semmoisen ällötysreaktion, koska sellaisen kestäminen on itselle autistina todella kuormittavaa ja se tuntuu kehossa niin kuin valtavana reaktiona. Ja siihen päälle sitten vielä sen niin kuin käsittely mielessä. Et on monia ruokia, mitä mä en juuri siitä syystä syö, koska ne aistiyliherkkyydet tekee sen, että mä en kykene, että vaikka esimerkiksi appelsiini mun mielestä maistuu hyvälle, mutta mä en voi sietää sitä koostumusta. Mä saatan tyytyväisenä syödä pestopastaa 4 päivää putkea ja tehdä sitä ensi viikolla heti uudestaan. Mun mielestä on paljon mielekkäämpää syödä semmoista ruokaa, mistä mä tiedän, että se ei aiheuta triggeriä aisteille. Se maistuu ja tuntuu samalta joka kerta. Ja sitten on aikoja, milloin mä syön ampalaksi vain yhtä ja samaa ruokaa. Se on ollut esimerkiksi purkillinen kirsikkatomaatteja tai sitten joku tietty leipä. Ja sillä mennään kuukausia, kunnes tulee sellainen yliannostus ja aistit päättää, että ei enää, ei pysty. Ja sitten mä oonkin kriisin edessä, kun mä en enää tiedä, mikä tuntuu sit turvalliselta uudelta vaihtoehdolta, koska niin pitkään on mennyt sillä samalla joka aamu, samalla systeemillä. Semmoinen esimerkki kuin perheen yhteiset lomat. Silloin kun mä olin lapsena, oltiin tämmöisissä all-inclusive-hotellissa, niin kokonainen viikko kuluu, ja mitä mä syön, kun pöydät on täynnä, siis ihan mitä vaan löytyy, niin mä syön ranskalaisia kurkkuja ja jäätelöä. Ja ne on just sellaisia ruokia, mitä sä syöt, kun sä syöt niitä, niin sä tiedät, mitä sä saat. Ne on aina sama niin kuin tuttu.
tuttu ruoka. Ja mä voisin kuvitella, että mä en valittanut kertaakaan. Että se oli äitille ehkä vähän outoa ja tuntui vähän huolestuttavalta, mutta mä olin tyytyväinen. Mua ei haitannut, mä olin tosi tyytyväinen. Se, että näitä turvallisia vaihtoehtoja aterioilla, niin se on mulle aina tosi helpotus. Ei tarvitse käyttää usein vähäistä energiaa päätöksentekoon, koska asioiden päättäminen onkin usein tosi vaikeaa. Että on rauhoittavaa ajatella, että päivään kuuluu se sama tuttu ruoka, koska maailma itsessään tuntuu välillä niin kaoottiselta ja kuormittavalta. Että on kiva, että siellä on se yksi asia, minkä sä tiedät tapahtuvan. Ennakointi arjessa on mulle muutenkin tärkeää, että mä teen sitä kaikilla osa-alueilla, että se tuo selkeyttä sinne arkeen. Voin käydä vähän läpi, että mitä mun mielestä tapahtuu, kun syömistilanne lähenee. Eli ensin täytyy tajuta, että okei, nyt on nälkä tai aika syödä ylipäätään, koska nälkä ei aina ole se mikä tulee ensimmäisenä. Sitten täytyy olla tarpeeksi energiaa ja aivokapasiteettia siihen, että saan valmisteltua itseni, että hei, nyt täytyy alkaa ns. Siirtymään syömistilanteeseen. Eli mä käyn niin kuin valmistelu päässäni just siitä niin kuin aktiviteettiin siirtymisestä ja alan pohtimaan, mitä mä syön, mikä tuntuisi hyvältä tänään. Mitä jos mä syön vaikka banaanin, mutta se koostumus on niin ällöttävää, että mä en pysty, joten mä päädyn sen turvalliseen, sellaisen, mistä mä tiedän, mitä mä odotan. Eli tavallaan näinkin simppeli kuin syöminen, niin siinä on monta steppiä, mikä mun mielessä tapahtuu, eikä se ole vaan semmoinen, että mä siirryn nyt syömään, että siinä on monta semmoista juttua. Eli paljon aivotyöskentelyä liittyy tähän. Ja sitten, jos tulee tämmöinen epämiellyttävä kokemus ruuasta, niin sehän saattaa pilata koko päivän, koska sitä sitten täytyy prosessoida. Olen myös huomannut, että päiviä on erilaisia, että joskus tuntuu, että aistit on niinku erityisen herkässä ja tuntuu, että just että pienikin murunen niin aiheuttaa epämiellyttävän olon. Ja mä tiedostan kyllä siis ruokavalion monipuolisuuden tärkeyden, mutta mun mielestä tärkeämpää on se, että tulee syötyä edes jotain. Nostan tämmöisen esimerkin kuin leivän syöminen. Mä en ole ikinä syönyt leivän päällä mitään. Et mä olen ihan lapsesta asti syönyt leivän ilman voita, ilman leikkeleitä. Enkä tänäkään päivänä voisi kuvitella syöväni sitä toisella tavalla. Mikä on tietysti rajoittanut jonkin verran, koska on ollut esimerkiksi kouluretkiä tai jotain vastaavaa, missä koulu tarjoaa välipalat, mutta tarjolla on leipä, joka on voideltu jossain paketissa. Mukaan ei saanut ottaa omia eväitä, joka tarkoitti sitä, että mä olin koko päivän ilman evästä. Siksi kokoontumiset, mihin liittyy ruoka, onkin painajainen, koska vastas on tarjoilu, missä on just leivät tehty valmiiksi tai ylipäätään ei ole mitään, mitä mä pystyn syömään. Tai sitten pelkästään jo se epätietoisuus, että mitäköhän mahtaa olla tarjolla. Ja se aiheuttaa paniikin etukäteen ennen sitä edes sitä tilannetta. Ja tietysti sitten se tilanne itsessään. Mä olen 3-lapsisen perheen keskimmäinen. Ja äiti on just kertonut mulle, niin kun miten varhain hän huomasi, että mun esimerkiksi iltapuurohetki, joka toimi muilla mun sisaruksilla, ei onnistunut mun kanssa ei ollenkaan. Et mun kanssa on asiat pitänyt tehdä eri tavalla. Mä en suostunut syömään samaa ruokaa, mitä muut. Puurokin on esimerkiksi sen, että mä en pysty syömään sen koostumuksen takia. Ensin kyllä yritettiin, mutta täytyy keksiä aina jotain muuta. Ja sitten just tämmöiset, mitä välillä kuulee, tämmöiset niin tavallaan valtataistelut syömisruokailutilanteessa, niin ei onnistunut, koska mulla ei ole sitä, kun se ei vaan niin kuin ole siitä, että mä en haluaisi, vaan se on siitä, niin kuin, että ei kykene. Ja ei se ole siitä just, että kyllä mäkin haluaisin syödä jotain semmoista, just sitä appelsiiniä, mutta kun mä en pysty, että se on niin kuin sillain. Että se ei nyt tietysti ole aina ihan simppeliä, mutta tavallaan se, että
ajattelen vahvasti, että ympäristön kuuluu muotoutua, eikä mun taipua solmuihin. Ja mun mielestä on siis hyvin tärkeää just ymmärtää ja muistaa, missä menee raja kannustamisessa. Että on tärkeää kannustaa mukavuusalueelta pois, mutta kaikilla on niinku rajansa, koska mitään muutosta ei voi pakottaa. Ja mä uskon, että se, miten mä syön, on kyllä niinku outoa, mutta se ei tarkoita, että mun tarvitsisi niinku muiden mieliksi sitä muuttaa. Että muilla olisi tavallaan helpompaa. Et itse en koe tarpeelliseksi niin kuin laajentaa väkisin mun ruokavalioa. Että joo, se on rajoittunutta, mutta mä en koe, että se rajoittaa mun elämää. Että mä pärjään hyvin näin kyllä. Ja jos se rajoittaisi mun elämää, niin sit se olisi tietysti asia eri. Mutta mä en kanna siitä häpeää, mikä on myös iso osa siitä, että se ei rajoita, koska mä en kanna siitä häpeää. Ja sitten myös mun läheiset on oppinut kunnioittaa sitä. Ja näin, kun mä syön omalla tavalla, niin mun toimintakyky pysyy kasassa, mikä on tietysti erityisen tärkeää. Ja koen sen tärkeäksi, että mulla on ihmisiä lähellä, joiden ympärillä mä pystyn olemaan oma itseni, että ei tarvitse just yrittää maskata eli piilotella näitä autismipiirteitä, koska sehän vie hirveästi energiaa. Että saa syödä sillä tavalla, kun haluaa ja on niin kuin tavallaan, että mulla ei ole sellainen olo, että mä olen hankala tai kohtuuton, koska se helposti on sellainen ajatusmaailma, mitä maailma syöttää mulle. Mä kerron esimerkin, mikä tapahtui ihan hiljattain. Me oltiin menossa perheen kanssa ravintolaan. Oli mun veli, hänen vaimonsa, mun äiti ja mun sisko. Ravintola oli mulle tuttu. Mä olin ollut siellä vuosia, käynyt monta kertaa, mutta viimeisestä kerrasta oli tosi monta vuotta aikaa. Mä olin siis hiukan jännittynyt just tästä syystä, kun ei ole pitkään aikaa ollut, mutta mua kuitenkin helpotti se, että se oli se tuttu paikka, tuttu ravintola, missä oli ennen käynyt. Mä muistan, että kun mä olin lapsena siellä käynyt, niin mä otin aina lasten aterian semmoisen lihapulla-annoksen. Ja muistan, että se oli tosi hyvää. Ja mä en ottanut mitään muuta ikinä, kun me mentiin sinne. Ja mä mietin tosi pitkään, että kehtaanko mä kysyä tästä annoksesta. Että mä tiesin kuitenkin tavallaan, että mä oon turvallisten ihmisten joukossa. Että ainut häpeä, mitä mä koin, oli tavallaan sit se, mikä tuli sisältä ja sitten mahdollisesti tavallaan siltä tarjoilijalta. Mutta mä olen iloinen, että mä pysyin tässä niin kuin mun ajattelumaailmassa, koska sitten mä kysyin kauniisti, että onko mahdollista. Ja sain tämän annoksen ja mä olin lopulta siis todella tyytyväinen, koska silloin mä en hypännyt tavallaan tuntemattomaan, että mä en tilannut mitään semmoista, mikä olisi saattanut olla tosi pahaa, niin kun, että mahdoton tavallaan mulle syödä. Eli mulle tuli tosi hyvä kokemus tästä ja olen siis säästin energiaakin myöskin paljon tässä ja se oli hyvää ruokaa niin hyvässä seurassa, niin kaikki oli kyllä hyvin sitten. Eräs sairaanhoitaja kerran mulle sanoikin, että huomioi autismi jokaisella askeleella elämässä ja se oli mainio ohje ja mä pyrin sitä tekemään ja mä en tule ikinä unohtamaan sitä. Että tavallaan just se, että jos mulle ei joku tunnu luontevalta, niin mun ei tarvitse tavallaan sen ympärille mukauttaa mun arkea, koska se ei välttämättä ole mulle hyvä, vaan se on muiden näkökulmasta hyvä heille muille. Koska mun arki on se sujuvuus, mikä on tavallaan mun kokemus niin kuin siitä. Mä muistan myös mun ensimmäiset työpaikan pikkujoulut. Sovittiin, että mennään ravintolaan syömään. Ensinnäkin sellainen sosiaalinen tilanne, niin hyvin uutta ja uudet tilanteet on hankalia. Mä googlailin etukäteen ravintolan ruokalistaa, jotta mä olisin valmistautunut, että mä tietäisin, mitä mä tilaan. Ja muistan, että mä olin tosi paniikissa, koska kaikki ne annokset tuntui olevan just sen vääränlaisia tai epämääräisiä ja sitten just se sosiaalinen tilanne siihen päälle.
oli pelko siitä, että jos mä tilaan jotain, mitä mä en pysty syömään, niin sehän olisi noloa, koska sitten mä joudun selittämään, että miksi mä en pysty syömään sitä. Tai ei se nyt periaatteessa ole noloa, mutta se ajatus siellä on se, että se on noloa. Et mua auttaa hirveästi, että mä tiedän, mitä on vastassa. Mä lopulta päädyin tilaamaan semmoisen niin kuin aterian, mikä mä pystyn tavallaan muodon vuoksi syömään. Eli se oli syömäkelpoista, mutta se ei ollut mikään paras mun semmoinen niin kuin aistiystävällinen ruoka. Et se meni lopulta hyvin, mutta muistan kuitenkin, että mun työkaverit ihmetteli, että miksi mä en ota salaattipöydästä mitään. Mä tiesin, että ikinä en halua, että liikaa aistillisesti oudon tuntuisia ruokia kyseessä. Enkä mä vois kuvitellakaan laittaa salaatin kastiketta vihannesten päälle. Ja mulla tuli tosi epämukava olo tästä, koska mä olen tottunut, että ihmiset kommentoi mun syömistapoja. Mutta se ei silti tunnu kivalta, että usein just ihmiset huomauttelee, että hei, syötpä sä vähän tai paljon, tai miksi et sä otat tätä tai tota, tai miksi et edes maista jotakin. Niin se saa semmoista tietynlaista häpeää aikaan, ja autistina oleminen tarkoittaa sitä, että mä koen hyvin usein, että mä tunnen itseni vääränlaiseksi. Ja usein se tunne on niin kuin semmoinen sisäinen tunne, missä mä ajattelen, että okei, että miksi mä en kykene johonkin, mihin joku muu kykenee. Että tavallaan tunnen vääränlaisuutta siitä, miten mun aivot toimii. Mutta sitten kun tällainen syömistilanteessa mainitaan tästä syömisestä, niin silloin mä tajun, että mä oon myös niin kuin erilainen, outo ulkoisesti, ja ihmiset näkee sen. Ja sellaista kun kuulee, niin tulee sellainen olo, että sosiaaliset tilanteet, missä syödään, ei sovi mulle. Ja jatkuvat huonot muistot yhteisistä syömistilanteista aiheuttaa halun vältellä niitä, koska mä en ole kokenut niitä turvalliseksi. Tuntuu, että mä oon niin kuin suurennuslasin alla ja mä joudun jatkuvasti selittelemään itseäni. Sitten siihen päälle just tämmöinen astioiden kilinä, toisten ruoan mussutus, niin sehän on siis, siinä on niin paljon asioita. Siinä on aisteille se ruoka, mitä sä kuulet, ja sitten se sosiaalinen puoli. Mä koen todella tärkeäksi sen, että mulla on tiukka ateriarytmi. Se auttaa moneen asiaan. Siihen, että on rennompi olo, kun mä tiedän, että miten mun päivä etenee. Se, että mä tiedän, mitä mä saan syötyä sit iltapalaksi esimerkiksi, että se on se aina sama juttu. Eikä mun tarvitse silloin miettiä, että okei, onkohan mulla nyt maha kipeä vai todella kova nälkä. Koska kun mä syön tasaisesti, niin se nälkä ei ehdi kasaantua. Ja nälkäiset mut loppuu puhti ja kaikki tuntuu muutenkin vaikeammalta. Olen väsyneempi tai toiminnanohjauksen taidot laskee. Mä olen rutiinien ystävä ihan kaikissa elämän osa-alueissa, että tietää just sen, mitä tapahtuu, koska se säästää niin paljon. Mä sairastuin syömishäiriöön, kun mä olin 15. Mun elämässä tapahtui silloin muutoksia, ja mä olin edelleen se diagnosoimaton autisti, eli mä en saanut sitä tukea tarpeeksi. Eli kaikki se vuosia kestänyt yrittäminen ja uupuminen vaan lopulta kasaantui ja muodostui tämmöiseksi möykyksi. Mä kaipasin sitä kontrollin tunnetta ja omien tunteiden käsittelyä, niin se oli ihan hukassa. Sairaalaosaston niin kuin henkilökunnan oli vaikea ymmärtää mua, eikä mun hoito edennyt odotetulla tavalla, koska mulla oli tämä autismi siellä taustalla ja aistiyliherkkyyksien tuomat rajoitteet. Ja he luuli just, että nämä aistit liittyy syömishäiriöön tai että ne on niiden tuotos, ne haasteet, vaikka ne ei liity toisiinsa. Eli mä olin todella huonossa kunnossa, kun mä sinne osastolle menin, joten mulla oli pakko luoda ateriasuunnitelma. Ja mä muistan sen kauhun, mikä mulla tuli, kun mä näin tämän suunnitelman, koska mä ajattelin, että mä en ikinä pysty syömään tämmöistä ruokaa. Ja se kauhu ei tullut niin kuin sieltä syömishäiriön puolelta, eli siinä hetkessä mä en
pelännyt vain sitä, että okei, nyt mun täytyy taas alkaa syömään kunnolla, vaan se oli enemmänkin sitä autismin puolelta tulevaa pelkoa, koska mä tiesin, että mun täytyy syödä ruokaa, mitä mä en ole ikinä tottunut syömään, mitä mä en pysty syömään. Ja tiesin just, että oli melkein mahdoton uskoa, kun anorektikko sanoo, että mä en syö voita. Että miten se ei muka liity siihen syömishäiriöön. Mutta oli vaan pakko yrittää selittää ja säätää, että ateriasuunnitelma, että ne ei liity siihen syömishäiriöön, vaan on aina ollut siellä. Mulla on myös järjestys ja tapa syödä ruokalautaselta. Eli ruoat ei saa koskea toisiinsa, mitään ei sekoiteta. Esimerkiksi en voisi kuvitella syöväni vaikka keittoa, ja sitten on niinku leipä siinä vieressä, ja sitten ottaa haukun leivästä vähän keittoa, taas niinku tavallaan sekoittaa ne sillä lailla. Eli yksi osa ateriasta syödään ensin loppuun, kun voi siirtyä toiseen. Eli tavallaan tässä keitossa ensin syödään sitten se keitto tai ensin leipä tai toistenpäin. Ei sekoiteta. Ja tämmöiset piirret, niin sitäkin yritettiin siellä osastolla pois. Että ei yritetty, että se, tai niin kuin ei tajuttu sitä, että se liittyy tämmöiseen autismiin niin kuin jämäkkyyteen ja tämmöiseen, mikä se olisi sopiva sana, no jämäkkyys tai siis tämmöinen niin kuin tarkkuus, mikä tulee, että näin minä teen. Että mä vaan syön tällä tavalla. Mä olen vähän sitä mieltä, että siis ateriasuunnitelmat ne rajoittaa, kun on kyse niin kuin syömishäiriön hoidosta, koska ne syöttää sitä sairasta ajattelutapaa, koska siihen jää jumiin. Ja varsinkin kun sä oot autisti, niin sä jäät jumiin asioihin. Et mä vihasin sitä tyyliä esimerkiksi, kun alettiin puhua jonkun ruoan korvaamisesta toisella, että tehtiin tavallaan sellaisia harjoituksia pois ateriasuunnitelmasta. Et siihen silloin oppii sen, että ei saa syödä enempää kuin on siinä paperissa. Koska sitten kun mä oon autisti, niin mä otan erityisen tosissaan asiat, niin sitten mä luen sitä paperia ja mä uskon vaan siihen paperiin. Mutta mä tiedostan kyllä, että mulla ei ollut siinä tilanteessa yhtään mitään muuta vaihtoehtoa, mutta jäin jumiin siihen pahasti, ja koska mun autistinen hyvin mieli jää silleen niin kuin hyvin vahvasti jumiin joka tapa, siis kaikenlaisiin asioihin, ja sitten on siitä vaikea niin kuin päästä eteenpäin. Ja syömishäiriön hoitoon liittyy muutenkin paljon semmoista, että oletetaan jonkun johtuvan jostain. Eli kun oletetaan, niin luodaan niitä stereotypioita jo hoidon keskellä, ja sehän luo lisää oireita potilaalle, koska mulla ei esimerkiksi ulkonäkö liittynyt ollenkaan tähän, että oli vaan se kontrolli. Mutta sitten kun sitä tuputettiin osastolla, niin totta kai se tulee sinne mieleen sitten, ja sehän on hyvin vaarallista, että niin on. Ja kieroa, että se syntyy tavallaan siellä osastolla jo hoidossa ollessa. Ja esimerkiksi jos joku tämmöinen, että syömishäiriöisen ei kuulu herkutella, mutta mä juuri ennen osastolle meno, kun mä olin tosi huonossa kunnossa, niin mä en mitään muut syönytkään kuin suklaata. Eli se syömishäiriöisen oireilee tosi eri tavalla, kun siellä taustalla on se autismi. Ja tämä on aihe, mistä mä voisin puhua vielä lisääkin. Mulla tuntuu, että mulla on hirveästi puhuttavaa. Kuitenkin kun mä olin siellä osastolla, niin mä sain siellä silloin vihdoin sen autismikirjon diagnoosin. Ja sehän auttoi sitten mua toipumaan. Ja syömishäiriön toipumisen kannalta oli selvää, että mä tarvitsin sitä säännöllistä syömistä, mihin mä olin jo tottunut, koska mä olin kasvanut perheessä, jossa se säännöllinen ruokailu oli päivittäistä. Eli mä olin oppinut niin kuin automaattisesti siihen. Ja jos näin ei olisi, niin mä voisin hyvin kuvitella, että tarvitsisin esimerkiksi just jotain muistutuksia, että nyt olisi aika syödä. Tällä hetkellä mulla on esimerkiksi muistutus puhelimessa, että muista juoda vettä. Yleensä asia, minkä mä muistan, mutta hiljattain mun käytössä ollut muki hajos ja mä joudun siirtymään pienempään. Ei mennyt kauan, kun mä huomasin, että mulla alkaa särkemään pää samaan aikaan joka päivä. Ja että mä oon juonut vähemmän vettä, mikä aiheuttaa, että mulla alkaa särkeä pää, ja mä unohdin sen joka päivä, että täytyy juoda enemmän. Joten mä laitoin muistutuksen. Ja mä käytän tämmöisiä muistutuksia
usein ja ne liittyy siis kaikkeen arjessa, mutta tässä oli vain niin kuin yksi. Ja mä uskon sen, että jos mulla ei olisi niin vahvaa rutiinia syömiseen, niin tämmöiset varmastikin mua auttaisi. Ja sitten just sen toiminnan ohjauksen, se tulee jostain ulkoisesti, tavallaan se niin kuin ohjeet, nyt tee jotakin, koska välillä on itse vaikea saada aivot siihen niin kuin rullattua, että okei, nyt tehdään tämä. Varmasti voi kaupassa käyminen olla vaikea opetella, mitä ostaa ruoanlaittoon. Et mulla on itsellä ainakin se ihan kesken. Mä olen erityisen tarkka ruuasta ja se on ehkä ruuasta. Tarkoitan, että mä olen erityisen tarkka rahasta. Ja se on ehkä vähän liiankin, miten tarkka olen. Ja sitten kun mä olen valikoiva, mä koen sen päätösten teon hankalaksi, niin on se sitten isompi elämää mullistava päätös tai sitten, että kuinka monta omenaa tai mikä leipäpussi ostaa, niin semmoisen tekeminen, niin se on mulle hidasta. Ja sitten vaikeaksi tekee sen, että mä en osaa välttämättä ajatella pidemmän päälle, että mitä ruokaa milloinkin ja kuinka paljon ja mitä tekisi mieli esimerkiksi ja mitä tarvii. Eli tavallaan se, että mulla olisi joku tarkka ostoslista ja just se, että mä tiedän, mitä mä haen, mihin mä meen, niin se auttaa tosi paljon. Ja jokaisella on siis erilaiset tarpeet, kun puhutaan aistiyliherkkyyksistä ja ylipäätään just siis ihan ruoan niin kuin tavallaan se maku ruoan suhteen. Mä koen, että niiden huomioiminen on äärimmäisen tärkeää. Ja just ettei näistä autismin piirteistä, aisteihin liittyvistä hankaluuksista puhuta negatiiviseen sävyyn. Että on esimerkiksi just vääryys, että lapsi kasvaa ja ajattelee, että mus on se vika. Ja jos näin käy, niin sitten aikuisiällä on tärkeää opetella, että hei, nämä on mun aivot, mun tyyli tehdä asioita ja on täysin ok, että mä teen näin juuri näin. Koska mä en voisi ajatella, että mä tekisin asiat toisin. Että mulla vaan siis elämä vaatii vaan pikkusen huomioimista. Ja sellainen lause, mitä usein kuulee, varsinkin lapsena kuulin tosi paljon, oli, että et voit tietää ennen kuin maistat, tai maista uudelleen, ehkä tällä kertaa tykkäät. Niin ne on inhottavia. Koska kyse ei ole vaan siitä, että mä en tykkäisi jostain ruuasta. Kyse on siitä raskaasta aivotyöskentelystä, joka täytyy käydä joka kerta, kun mä syön jotain. Kun on se valmistelu siihen, että nyt täytyy syödä, sitten on se prosessointi, kun sulla on se ruoka suussa, maku, haju, koostumus, kaikki se, ja sitten ne ulkoiset, mitä tulee muualta. Jos mä tiedän, että joku on triggeri mun aisteille, niin miksi mä tahallaan pyrkisin siihen? Ja mun ruokavalio on kyllä nykyään siis vähän laajempi, mitä se oli esimerkiksi muutama vuosi sitten, koska mä joudun viettää syömishäiriön takia osastolla aikaa niin pitkään. Ja mulla ei ollut silloin muut vaihtoehtoja kuin syödä sitä ruokaa siellä. Ja sehän oli tosi vaikeaa, koska mä joudun pakottamaan itteni syömään ruokaa, mikä oli triggeri aisteille. Ja sehän tietysti aiheutti mulle valtavaa uupumusta. Ja mä olen siis vahvasti sitä mieltä, että tietoisesti sellaisen tekeminen ei välttämättä ole sen kärsimyksen arvoista tai hyvinvoinnin ja varsinkin oman jaksamisen kannalta edistävää. Mä luulen, että tämmöisillä ajatuksilla tällä kertaa mä toivon tosi paljon, että oli jotain hyödyllistä ja multa saa kysyä ihan kaikkea. Ei tarvitse liittyä edes tähän, mitä puhuin. Voi kysyä ihan mitä vaan, vastaan mielelläni. Joo, kiitoksia. Tosi mielenkiintoisia ajatuksia toit esiin. Tuleeko suoraan sieltä meidän kuulijoilta kysymyksiä? Mulla ainakin itsellä on tuossa yksi kysymys, mutta onko siellä muilla? Voi kysyä suoraan tai sitten voi esimerkiksi laittaa tuohon chattiinkin kysymystä. Tuossahan sä paljon nostit rutiinien ja tuommoisen niin sanotun jämäkkyyden niin kuin merkitystä. Miten sä koet, että onko se sulla kuinka vaikeaa itse ylläpitää? Sä sanoit, että sulla on noita appsia ja muistutuksia
käytössä, mutta että miten se sun arjessa niin kuin toteutuu, että onko sä niin kuin oppinut siihen ihan itsenäisesti vai niin, kerro vähän siitä lisää. Joo, mä olen hyvin semmoinen, että mulla hajoaa maailma käsiin, jos mun rutiini hajoaa tavallaan, että mä olen siihen niin, tavallaan se tulee multa luonnostaan, eli mä tarviin sen rutiinin, jotta se mun arki toimii, ja mä olen oppinut sen huomaamaan, että sit kun se rutiini on, niin arki sujuu, ja se ei tunnu mulle semmoiselta, että sitä on vaikea ylläpitää, koska se vaan pysyy yllä, koska mä tiedän, että arki sujuu paremmin. Mä säästän energiaa just siinä, että mun ei tarvii panikoida, että mitä seuraavaksi tai jotain. Että osittain joo, olen miettinyt, että voi olla, että se on just tavallaan siitä niin kuin, jämäkkyydestä, mikä tulee sitten siihen, että, niin kuin, että ei pysty tekemään mitään muuta kuin sitä samaa, mutta mä olen myös sitä mieltä, että se auttaa mun arkea tosi paljon. Että sit vaan täytyy olla myös oppinut siihen, että sit jos on joku muutos, että arki ei meekään ihan samalla tavalla, niin sitten tavallaan sitäkin sit osaa prosessoida. Mutta mulla ei ole siinä ollut ikin niin kuin mitään, että mä olen semmoinen niin kuin melkeinpä rutiinien puolesta puhuja, että se tulee mut niin luonnostaan tavallaan. Ja se ei ole niin se on mulle vaan positiivinen asia monelta kannalta. Joo. Sitten mulla oli tuohon niinku tavallaan jatkokysymys sit tuossa niinku ympäristön tuesta. Tuossa vähän liipattiin noita esim. Niinku perhettä ja sillain, mutta miten sä oot kokenut niinku ystäväpiirin yhteisön ja sitten toisaalta, että onko sä kokenut, että saatko sä niinku, että miten niin eri palvelujen kautta tai ammattilaisten kautta, jos sä esimerkiksi käyt jossain työpaikkaruokalassa tai oppilaitosruokalassa, niin miten sä koet tämmöisen, että onko huomioitu mitenkään niin kuin tätä problematiikkaa sitten, mitä autistinaisen kohtaa? Joo, no siis mun on perhe tosi huomioiva tässä aiheessa, että on tavallaan huomioidaan just se, että mulle löytyy se hyvä ruoka ja on tavallaan se mulle se tila mennä sillä mun omalla rutiinilla. Että siitä mä oon niin kuin aina ollut tosi iloinen, että mulla on tavallaan kotona hyvä olla niin kuin aina ollut, koska mulla ei ole siinä, mä olen voinut edetä tavallaan sen just miten mulle sopii. Ja mulla ei ole esimerkiksi taas nyt, jos mä mietin kouluruokalaa, niin mulla ei ole siitä niin kuin hyvin ajankohtaista kokemusta, koska mä en ole opiskellut hiljattain. Et se on tavallaan ollut se opiskelu, mitä mä oon käynyt, niin se oli silloin, kun mä olin diagnosoimaton, niin silloin mä en saanut sitä tukea ollenkaan. Että se on niin kuin, siihen mä en osaa sen enempää vastata. Ja sitten esimerkiksi just ystäviä, kun mä ajattelen, niin mulla on tosi pieni ystäväpiiri, että se on niinku semmoinen myös, mikä lisää, mutta sitten mulla on esimerkiksi ennen lapsuuden ystävä, joka on tunnettu ikuisuus, että tavallaan hän on tiennyt ne mun sellaiset piirteet, ja sitten mä muistan, kun mä kerroin, että mä oon autistinen, niin hän olisi, että ai jaa, että okei, no niin, käy järkeen. Että hänen kanssaan, että olin hänen luonaan tuossa pari viikkoa sitten, niin tavallaan mulla on se vapaus sanoa, että kun päätetään, että mietitään, että mihin mennään syömään, niin mulla on se vapaus sanoa, että nämä on sitten poissuljettu, että onko se ok. Että mulla on sitä turvallisia ihmisiä ympärillä, mikä sitten auttaa siinä, että pystyy sanomaan sen tavallaan, että mikä olisi itselle paras. Mutta tietysti ei mihinkään semmoisiin ihan taivaisiin niillä kysymyksiä tai pyynnöillä, mutta siis tavallaan silleen, että on olo, että tulee kuulluksi. Joo, kiitoksia vasta. Tuleeko muita kysymyksiä? Onko esimerkiksi Jaanalla? Sä olet vähän sen oloinen, että sulla olisi joku. Mulla ei varsinaisesti ole kysymystä, mutta kiitos kovasti. Todella mielenkiinnolla kuuntelin, Siiri, sun mitä kerroit. Ja sieltä tuli kyllä vastauksiakin joihinkin asioihin, mitä olen pohtinut, mutta ei mulla varsinaista kysymystä tällä hetkellä ole. Että jotain voisin jossain kohtaa toki meidän hankkeesta sitten kertoa, mitä ajatuksia heräsi sun puheen lomassa, mutta miten meidän osallistujat, onko teillä
kysymyksiä Siirille. Voitaisiin niitä ottaa tähän ensin. Ei taida nousta sieltä, mutta laittakaa chattiin, ootko Siiri hetken vaikka linjoilla vielä? Joo, niin voin olla. Tulee jotain tuossa. Kerronko jotain tästä meidän työpajasta ja Siiri voisi kommentoida sitä, jos vai niin? Joo, tai mennään, mulla on tuossa ihan kuule diat tällä kertaa. Okay. Joo. Mennään järjestyksessä. Hetkinen vain, kun mä saan ne täältä. Saan ottaa vielä esitysmoodiin. Näin. Eli nopeasti vielä esittelisin meidän tiimin. Eli mä oon Päivi Hämäläinen ja tässä projektipäällikkönä. Ja tosiaan mun kanssa hanketta on toteuttamassa Jaana Saalsteen, palveluliiketoiminnan lehtori. Sitten meillä on Lasse Tervajärvi, sosiaali- ja terveysalan lehtori, joka valitettavasti ei tänään päässyt linjoille. Viime vuonnahan meillä oli Ulla Markkanen, mutta tosiaan nyt vaihtui tuossa osallisuuden asiantuntija sitten vuodenvaihteessa. Ja sitten meillä on Karita Forsgren, joka on meillä visuaalisen suunnittelun lehtori ja vastaa tuosta digipuolesta tässä hankkeessa. Tässä nopeasti menisin vielä meidän päätavoitteet läpi, eli meidän keskiössä on nuorten toimijuuden ja osallisuuden vahvistaminen. Eli miten tuetaan arjen toimijuutta, kun itsenäistytään nuorena aikuisena ja etenkin niin kuin, tämähän on suunnattu niin kuin nepsy nuorille aikuisille. Ja nuoret aikuiset tässä meillä työskentelee pienryhmissä ja siinä on tarkoitus sitten luoda tämmöisiä positiivisia kokemuksia ja hyvinvointia tämän tematiikan ympärille. Toisena linjana meillä on tässä asiantuntijaverkoston yhteistyö, joka lähtee tosiaan nyt tänä keväänä sitten vahvemmin liikenteeseen. Meillä on järjestötoimijoita, sosiaali- ja terveysalan toimijoita ravitsemuspuolelta, jonkin verran digiteknologian alan ammattilaisia. Ja tämän verkoston kautta sitten jaetaan tietoa ja vahvistetaan myös ymmärrystä nuorten tarpeista. Ja tämä verkosto on myös vahvasti mukana sitten tuon mallin kehittämisessä, mikä on sitten meidän hankkeen lopputulema. Iso osa meillä on tässä tämä digi, eli niin kuin nimestä näkyy, että digikeittiö. Eli meillä on virtuaaliympäristöjä, mitä me tässä vähän testaillaan, erilaisia sovelluksia, digitaalisia sovelluksia, mitä me vähän kehitellään, ainakin jonkinasteiseen beta- kautta pilottivaiheeseen. Ja keräillään erilaisia kokemuksia näistä. Ja semmoisena vahvana tavoitteena olisi saada semmoista itsenäistymisen jatkuvuutta ja niin kuin saada se osallisuuden kokemus nostettua sieltä niin kuin keskiöön. Ja tosiaan lopputulemana meillä olisi tämmöinen pilotoitu psykososiaalinen kuntoutuksen toimintamalli. Ja se pystyttäisiin vielä hankkeen aikana se vakiinnuttaa ja levittää sitä sitten laajemmalle. Mutta sitten mä voisin päästä Jaanan ääneen. Ole hyvä, Jaana. Joo, kiitos Päivi. Joo, jo malttamattomana Siirin puheenvuoron jälkeen näistä meidän toimenpiteistä, joita me kutsutaan työpajoiksi tässä, niin jotakin kertonut. Eli meillä on tosiaan viime syksystä on kokemus 6 hengen ryhmän kanssa, aktiivisia osallistujia oli 3-4 siinä sitten lopulta, ja nyt lähdetään tässä kuussa sitten seuraavan osallistujaryhmän kanssa, ja meillä on 8 osallistujaa, ja tosiaan tuossa meidän hankesuunnitelmassa kuvattuja toimenpiteitä, mitä toteutetaan sitten näissä työpajoissa. Ja meillä on niin kuin se ruoka siellä keskiössä, ja
nyt jotenkin niin kun tuli siitä semmoinen vahvistus, Siiri, kun kerroit, että olet kaivannut sitä ymmärtävää ympäristöä, jossa ei tarvitse olla solmussa. Puhuit tästä maskaamisesta ja näin, niin jotenkin se on se meidän niin kuin sellainen periaate ollut näissä, kun me ollaan näitä toimenpiteitä ja työpajoja suunniteltu, että tämä toteutuisi. Että tässä niin kuin olisi semmoinen niin kuin ruokarauha ja ruokasuhteen rauha, että kenenkään niin kuin ruokaa tai syömistä tai kehoa ei kommentoida, että se ei ole niin kuin sallittua. Ja me lähdetäänkin ihan ekassa työpajassa niin kuin hakemaan niitä arvokkaita, tärkeitä asioita, mitä osallistujilla on tätä ryhmää kohtaan, että ne myös niin kuin muokataan. Mutta juuri se semmoinen niin kuin sellainen ymmärtävä ympäristö, niin se oli aivan todella kiva, että sanoit sen terminä, koska siihen niin kuin pyritään. Ja me puhutaan näissä työpajoissa, että ensimmäisellä kerralla lähdetään nyt semmoiseen ruokamatkalle. Et me mietitään kyllä sitä omaa ruokamatkaa läpi elämän tähän päivään asti ja sitten mietitään vähän, että mitä ehkä haluaisi siellä olevan. Ja viime syksystä oppineena niin itsekin soruin käyttämään sanaa tavoite, niin nyt viime syksyn kautta oppineena niin me ei käytetä enää sellaisia sanoja, vaikka me ei tarkoiteta sitä jyrkkänä, eikä se silloin huonosti siellä ollut, mutta kuitenkin tuli se ymmärrys, että parempi puhua vaikka askeleesta, että minkälaisen askeleen haluaisi ehkä nyt tässä ryhmässä, tämän ryhmän osallisuuden kautta niin sitten toteuttaa. Eli nyt meillä puhutaan siellä hankkeessa niin kuin terveellisyydestä ja näin, niin meillä se terveellisyys on siellä niin kuin arjen toiminnan tasolla. Eli juuri niin kuin Siiri kuvasit, että miten me voidaan niin kuin ehkä tuoda niitä rutiineja tai jotain sellaista siihen ruoan ostamiseen, sen valmistamiseen, aterioimiseen, eli kaikkeen siihen niin kuin arkeen. Et me ei todella liikuta missään niin kuin ravintoainetasolla tai edes oikeastaan ruoka-ainetasolla. Meille tässä hankkeessa näiden ryhmien ja työpajojen kohdalla niin ruokaa ruokaa. Emme halua puhua terveellisestä ruoasta ja epäterveellisestä ruoasta, koska itse asiassa ruoka on aina vain ruokaa. Tämä on niin se meidän lähtökohta. Ja nykyaikana kaikilla ihmisillä on vähän sellainen aika haastavaa se ruoan kanssa toimiminen, että on mennyt aika mutkikkaaksi. Me ollaan jo niin etäällä sen ruoan alkuperästä, että me ollaan monenlaisessa solmussa, vähän kaikki on tarvetta ajatella kauhean mustavalkoisesti ja näin, mutta tämän hankkeen aikana niin ruoan kautta ja siellä niin kuin ruoan tasolla liikutaan ja onnistumisten ja ratkaisujen tasolla, eli ihan ensimmäisessä työpajassa lähdetään liikkeelle siitä, että minkälaista meillä olisi jokaisella jakaa jotain onnistumisia. Eli minkä haluaisi jakaa semmoisen, niin kuin, mikä on tuottanut iloa tai mikä menee hyvin tai mikä rutiini on hyvä tai kuitenkin niin kuin siitä lähdetään liikkeelle. Se osallisuus korostuu tässä ja juuri se semmoinen niin kuin kuvasit, että toisille voi olla se sosiaalinen ruoan jakaminen ja syöminen niin haasteellista ja sekin hyväksytään tässä hankkeessa. Meillä on kuitenkin työpajoja, joissa sitten on sitä yhteistä ruoan laittamista ja yhdessä syömistä, eli tämmöistä hyvin konkreettista ruoan kanssa toimimista, eli ne reseptit, mitä laitetaan, ne päätetään aina sen pienryhmän kanssa, eli ne ideat tulee osallistujilta ja sitten tietenkin kaikki on myös vapaaehtoista, että kaikkiin työpajoihin ei edes tarvitse osallistua, jos ei halua. Mutta kuitenkin tulee myös sitä yhdessä syömistä, että joka työpajassa ruoka ja yhdessä syöminen on jotenkin mukana, mutta siinä ei ole mitään vaatimuksia, että miten se syöminen tai ruoan laittaminen sit pitää mennä. Tosiaan, että ruokaa suunnitellaan, sitä valmistetaan yhdessä, sitä syödään yhdessä. Sitten meillä painottuu just tähän ruoan ostamiseen ja siellä meillä on digitaalisuus mukana. Siinä tulee myös tämmöistä ihan konkreettista elintarviketietoa, ihan konkreettisia säilyttämisestä, tämän tyylisistä asioista, erityisruokavaliosoveltuvuudesta ja näin.
Ja nyt keväälle on suunniteltu sitten syksyn kokemuksen kautta, että vielä enemmän sitä ruokaa. Eli meillä on täällä TAMKissa tämmöinen opetusravintola Resto Lab, jossa meille mahdollistuu nyt sitten tämmöinen ravintolakerta, eli ikään kuin olemme asiakkaana Restonomien opetusravintolassa, ja sen lisäksi on tämä ruoanvalmistuskerta ja sitten näitä vähän teoreettisempia. Ja sitten meillä on tämmöinen, että meillä on nämä, juuri niin kuin Siiri puheenvuorossa viittasit näihin ympäristöihin, niin kokeilemme myös. Meillä syksyllä oli tämmöinen mediaseinä idea, eli ruokaympäristö, jossa taustalla oli tämmöinen mediaseinä ja mikä sen vaikutus on siihen ruokailutilanteeseen ja näihin aistiasioihin. Nyt tänä keväänä, niin jos ilma suo, niin loppukevästä mennään täällä TAMKin piha-alueella on semmoinen metsälämpäre, eli pidämme siellä yhden työpajan, syömme luonnossa itse vähän niin kuin piknik-tyylisesti. Tämän tyylisiä asioita. Näistähän kertoisi myös paljon. Mä en tiedä, välittyykö se sinne, mutta jotenkin oma ajatus koko ajan menee sen, mitä Siiri kertoi, niin mä niin kelaan tätä meidän sen kautta. Ja kiitos kovasti tosiaan tästä puheenvuorosta, koska se antaa hyvää peilauskohtaa siihen, miten mentiin syksyllä ja mitä meidän tulee vielä enemmän ottaa huomioon nyt sitten kevään toteutuksessa, ja näitähän tulee tämän jälkeen vielä 5 kertaa mennään nämä työpajat, joita on siis 6 kappaletta, mutta tosiaan se ruokarauha ja ymmärtävä ympäristö, ei tarvitse olla solmussa, ei tarvitse maskata, luottamus, nämä on niitä asioita, mitä täällä harjoitellaan, ja siellä ihan arjen toiminnan tasolla, ei ravitsemussuosituksissa eikä semmoisissa. Mutta mielellään vastaisin kysymyksiin tai kuulisin kommentteja, minkälaisia ajatuksia meidän käytännön työpajat herättää ehkä. Joo, kiitoksia Jaan. Olisiko tähän väliin kysymyksiä ennen kuin päästään Karitan tuosta ääneen? Mä en näe sitä chattia, että jos siellä on jotain. Niin... Chatista on. Joo. Ja sanonko täällä on juuri tuohon, mistä mä puhuin tähän ruokarauhaan, niin täällä kysytään, että kiitos Siirelle puheenvuorosta, tarvittaisinko koulurauhan, kehorauhan rinnalle ruokarauhaa? Eli sitä me yritämme tässä hankkeessa nimenomaan tuoda. Aistiherkkyydet varmaan tulkitaan herkästi nirsoiluksi tai muuksi sellaiseksi, kun ei ymmärretä asian eri puolia. Kyllä. Joo. Ole hyvä Karita, jos sä kerrot noista. Joo, ja minulla on myös kysyttävää Siiriltä sitten liittyen tähän meidän hankkeeseen ja sen eri puoliin. Eli meillähän on tuossa hankkeessa viime vuonna näissä työpajoissa myös suunniteltu ja ideoitu tämmöistä niin kuin reseptisovellusta, mikä olisi nimenomaan niin kuin, autisteille ja niin kuin ylipäänsä nepsy-ihmisille niin kuin niitä auttava. Eli idea olisi se, että siinä niin kun tulee reseptisuosituksia ja että sinne voisi vaikkapa nyt oman ruokavalionsa syöttää ja sitten se sanoo, että okei, sä voisit vaikka näistä ruuista tehdä tätä ja tätä ja tässä on sulle resepti. Ja se mitä nyt ja tänä vuonna ehkä mietitään, että miten nämä reseptit voidaan sitten esittää sillä tavalla, että se on mahdollisimman selkeää, että onko se sitten animaation avulla, onko se videon avulla, onko se hyvä, että siinä on kuvia niistä eri työvaiheista ja se, että mitä asioita pitää siinä reseptin kirjoittamisessa huomioida, jotta esimerkiksi autisti osaa ottaa huomioon vaikka nyt kattilan koon tai sen, että kuinka paljon nyt veden pitää poreilla. Sehän on, toinen, mitä me ollaan mietitty, on tämmöiset virtuaaliset ruokailuelämykset. Esimerkiksi just kun sä puhuit näistä, että ravintolaan meneminen on stressaavaa, jos on niin kuin uusi paikka, niin että voisiko sitä jotenkin lieventää sillä tavalla, että ensin katsoo vaikka virtuaalilaseilla tämmöistä ravintolakokemusta tai vaikka
olisi tämmöinen virtuaalipeli tai ihan vaan mobiili- tai tietokonepeli, jossa mentäisiin tämmöiseen ravintolatilaan ja käydään läpi ne niin kuin tavallisimmat asiat, mitä ravintolassa saattaa tapahtua. Ja sitten voisi siinä niin kuin lisätä tai vähentää esimerkiksi sitä äänen voimakkuutta, kuinka paljon sitä niin kuin taustakilinää sieltä kuuluu, niin kuin harjoitella ehkä tätä, tai että pystyy niin kuin ennakoimaan tätä tilannetta, minkälainen se saattaa siellä ravintolassa olla, joutumatta menemään sinne tilanteeseen, että sen pelinhän voi milloin tahansa keskeyttää, jos se alkaa tuntua tyhmältä. Tietysti siitä jää se varsinainen syöminen pois, mikä saattaa olla ehkä jossain tapauksessa helpotuskin. Toinen, eli nämä virtuaaliset ruokailuelämykset on yksi, mitä me halutaan nyt lähteä kokeilemaan enemmän. Ja sitten näitä pelillisiä keinoja ruoan niin valmistamisen tukena, että voisiko oppia, onko mahdollista oppia pelillisesti ruoanlaittoa. Sitten tuosta itse asiassa, mitä sä puhuit, niin tässä tänään niin mulle tuli mieleen, olisiko mitenkään mahdollista käyttää vaikka keinoälyä siihen, että kehitetään apurisovellus, sanotaan nyt vaikka autisteille, sellainen, joka oppii niin kuin ne sen omistajan tavat ja sen ruokavalion, tekee sille kauppalistan tai muistuttaa veden juomisesta. Onko tämmöisiä sovelluksia jo, Siiri, tiedätkö tämmöisiä henkilökohtaisia apureita? Mä luulen, että on joitain, mutta ei ole, no varmasti just jotain tämmöisiä kansainvälisiä. Mulla on tullut vastaan jossain sosiaalisessa mediassa joskus, mutta mä en ole itse ikinä kokeillut mitään tuollaista. Mutta just esimerkiksi, jos mä mietin, kun esimerkiksi K-ruoka, niin sehän sovellus näyttää sit aina semmoisia, tavallaan sen perusteella, mitä sä oot ostanut, niin se näyttää suosituksia sulle. Niin semmoinenhan vastaava, niin sehän on tosi hyvä, koska sitten sieltä tulee, sehän syöttää sieltä niin kuin just tavallaan valmiit ostoslistoja, että semmoinenhan selkeys helpottaa ja vähentää heti sitä, että okei, no mitä mä nyt sitten ostan, että kun se tulee tavallaan sinne valmiina, niin sehän on hyvä. Aivan. Mutta onko tällaisia niin kun esimerkiksi just autisteja varten kehitettyjä niin kun henkilökohtaisia apuriäppejä? Ei nyt välttämättä. En ole ainakaan törmännyt. Mulla on tullut yksi vastaan joskus sosiaalisessa mediassa, mutta mä en muista sen nimeä. Joo. Eli ei ole ainakaan mitään suurta tunkua. Ei, joo. Eli joka auttaisi nepsy-ihmisiä niin kuin, kohtaamaan tämän muun maailman. Joo, ei mun mielestä ainakaan ole. Sitten minulla olisi sinulle kysymys tästä, niin kuin näistä tosiaan ruokaresepteistä, että kun sinä katselet reseptejä vaikka nyt verkossa tai keittokirjoista tai jostain appista, niin minkälaiset reseptit tuntuu sinusta hyviltä, niin kuin ajatellen vaikka, että siinä on piirroksia tai animaatioita tai videoita, mitkä asiat häiritsee ja mitkä taas auttaa sinua? Joo. No mä oon semmonen, että mulla tarvii olla esimerkiksi selkeät ohjeet, että välillä jos mä vaikka leivon jotain ja sitten siellä sanotaan, että vatkaa näin ja näin, niin sitten mä alan miettiä, että vatkaanko mä sähkövatkaimella vai vatkaanko mä ihan käsiin. Eli tavallaan tämmöiset niinku selkeyden, hyvin simppelitkin asiat tavallaan selkeänä kirjoitettu. Ja sitten esimerkiksi jos mä vastaanotan ylipäätään jotain ohjeita joltain toiselta, niin mä saan ne paljon paremmin sisäistettyä, kun on mulle kirjoitettuja. Eli sitten taas joku on silleen, että se visuaalinen on se, miten oppii ja sisäistää paremmin. Ja mulla on toisaalta kyllä, siis mulla on tosi hyvä tavallaan se, että jos mä näen jotain visuaalista joku kuvan, niin mä muistan sen sit niinku paremmin versus sit niinku tavallaan, jos mä kuulen sen esimerkiksi. Mutta niinku mulle esimerkiksi just hyvin selkeä teksti ja ohje just jossain resepteissä, niin se on kyllä tärkeä. Joo. Mites jos sä ajattelisit, että olisi niin kuin tämmöisiä muutaman sekunnin animaatioita, missä näytetään tietty vaihe tai sitten pieni? Joo. Ei ainakaan haittaa. Siis ei voi olla mitään negatiivista vaikutelmaa. Et siis just joku, siis just joku se on vaikka sellainen niin epämääräinen tai semmoinen, että voi
tulkita monelle eri tavalla, niin onhan se selkeyttää ihan hirveästi, koska muutenkin on just kun lukee jotain ohjetta, niin helposti tavalla ymmärtää väärin. Sitten kun siinä on se kuva, niin onhan se nyt tosi selkeä, että sit siinä on niin kuin, tavallaan sä voit seurata sitä kuvaa ja sitten niin kuin sitä tekstiä. Mm-hmm. Joo. Entäs jos on se ohje kokonaan videolla, eikä ole tekstiä? Mä luulen, että mä oon semmoinen, että mä tarvitsen sen tekstin, koska sitten mä pystyn palaamaan siihen silleen, että mun ei tarvii, tai että sit se teksti on niin kuin siinä paikallaan, mä voin lukea sitä, ja sitten tavallaan se videohan, niin sehän on vaan rinnalla siinä tosi hyvä, koska sit siinä on joku tavallaan, joka vähän niin kuin tekee mun kanssa ehkä jollain tasolla, ja sehän on tosi hyvä, antaa vähän sen niin kuin esimerkin tietyllä tavalla, mutta se teksti on sen, mulle ainakin sen hyvin konkreettinen ohje. Joo. Näitä me halutaan nyt tässä tämän vuoden aikana justiinsa tuottaa, tämän tyyppisiä, ja sitten kokeilla niitä näissä meidän työpajoissa tai testata osallistujilla. Täällä on sivuhuomio kirjoitettuna muuten chattiin. Luen sen nyt. Sivuhuomiona noista appseista pitää kyllä sanoa niitä vähän tutkineena, että niitä valitettavasti vaivaa aika pahasti kaikennäköiset dark patternit, esimerkiksi subscription-malleissa, ja saavutettavuus on aidosti iso kysymysmerkki. Kaupallisista lähtökohdista tällaisten kehittäminen on ehkä lähtökohtaisesti vähän ristiriidassa tiettyjen eettisten periaatteiden kanssa, ainakin kansainvälisillä palveluntarjoajilla. Dark patternia mä en tunne termiä. Voiko se joku selittää? Tai vaikka Jenna-Riia, jos sä voit kertoa, mitä se tarkoittaa. Okei, sulla on mikrofoni. Minä googlasin sen dark pattern. Tämä on englanniksi, mutta jos mä sanon sen englanniksi, niin ymmärrät. A dark pattern is a user interface that has been carefully crafted to trick users into doing things, such as buying overpriced insurance with their purchase or signing up for recurring bills. Eli niin kuin tällaisia niin kuin piilo-ostoksia on esimerkiksi dark pattern appeissa. En tarkoita sitä. Joo. Okei, tuossa tuli chattiinkin just keskustelua. Ja jos muistatte, niin mehän puhuttiin etenkin just sen appsin kannalta sit ihan tästä sosiaalisestakin ongelmasta mahdollisesti siinä appsissa. Että siksi mä mietin, että tämä olisi nimenomaan henkilökohtainen apu. Joo, kyllä. Muuten Päivi, sä et ole vieläkään vaihtanut tuohon diaan sitä reseptisovellus. No niin, anteeksi. Joo, sori. Mä jaksan oli vähän kiire tehdä nämä diat tänne. Joo, mutta hei, kiitoksia. Mä voisin vielä muutaman sanan tuosta osallisuudesta sanoa ja mainostan, että tosiaan tämä viikkohan on tosiaan THL:n osallisuusviikko, jos teitä toi osallisuus tarkemmin kiinnostaa, että heillä on mun käsittääkseni nämä niin kuin aamupäivät tuohon torstaihin asti varattu erilaisilla tematiikoilla osallisuuden ympärillä. Ja tosiaan mehän ollaan ESR Plus-hanke ja tällä kaudella THL coachaa sitten näitä meidän tyyppisiä, missä on tämä osallisuus keskiössä, eli he sitten auttaa meitä myös tuon mallin rakentamisessa, mutta vähän niin kuin tästä vielä osallisuusperiaatteesta, mitä me tässä niin kuin hankkeessa niin kuin käytetään pohjana, eli THL:llä oli tämmöinen sosiaalisen osallisuuden edistämisen koordinaatiohanke SOKRA viime rakennerahastokaudella, ja siinä julkaistiin tämmöiset osallisuuden edistämisen periaatteet, ja ne on ollut pohjana meidän hankkeen periaatteelle myös. Ja toi oli hyvä mitä Siiri sanoi, mitä joku hoitajako se oli, joka sulla oli sanonut, että huomioi autismin joka hetkessä. Että se on niin kuin aika niin kuin merkittävä osa tätä, että löydetään se oma tapa elää ja ne niin kuin omat tavat elää sitä omaa arkea ja pyritään päästä pois siitä maskaamisesta
saadaan se oma arjen toimintakyky semmoiselle niin kuin tasolle, ettei niin kuin kuormitu liikaa. Ja sitten meidän niin kuin merkittävä osa on tätä, että tulee se vaikuttamisen kokemus siihen niin kuin tekemiseen. Eli me toivotaan, että ne ihmiset, jotka tulee meidän työpajoille, ne kokee, että ne pystyy niin kuin vaikuttaa niin kuin siihen omaan itsenäistymiseen ja löytää niitä, ei niitä tavoitteita, mutta ehkä niitä askelia tosiaan sitten siinä itsenäistymisessä. Ja sitten niin kuin tämä kuulluksi tulemisen tunne ja kokemus nimenomaan on myös hyvinkin niin kuin merkittävä osa tätä. Eli kun jokaisella on hyvinkin erilaisia tapoja kommunikoida ja niin kuin kykyjä kommunikoida, niin huomioidaan myös tämä niin kuin moninaisuus, mitä on, mihin sitten vielä niin kuin nepsyys monesti tuo niin kuin omia piirteitään niin kuin mukaan. Mutta tosiaan suosittelen käymään tutustumaan näihin periaatteisiin. THL:n sivuilta löytyy ihan, jos googlettelette sitä Sokraa, niin ne on hyvinkin kuvattu. Ja meidän hankkeen blogista löytyy vielä Ulla Markkasen tekemä teksti tästä, että miten osallisuus meidän hankkeessa mistä lähtökohdista me ollaan lähdetty. Tokihan me tässä nyt opitaan matkankin varrella lisää vielä tästä että miten tätä niin kuin moninaisuutta ja tätä kenttää niin kuin voidaan paremmin huomioida näissä kaikissa toiminnoissa. Sitten mä nostaisin tähän vielä meidän kevään suunnitelmaa. Eli tosiaan niin kuin tuossa aikaisemmin tulikin, että meillä on nämä työpajat. Tosiaan asiantuntijaverkoston toiminta lähtee nyt voimakkaammin liikenteeseen, eli seuraavalla kerralla meillä on jälleen kerran asiantuntijaluento tai 2. Ei ole vielä täysin varmistunut, ketkä meillä on puhumassa. Ja sitten meillä on fasilitoitu keskustelu sen jälkeen niistä teemoista, mitä meillä siinä on. Ja sitten meillä on toukokuussa 3. työpaja sitten asiantuntijaverkostolle, missä me sitten mennään malliin. Ja se on kanssa fasilitoitu työpaja sitten. Tässä koko ajan me tehdään matkalla etenkin noille tosiaan nuorille aikuisille noita erilaisia kartoituskyselyitä. Niitä vähän nyt hienosäädetään tuon ensimmäisen kokemuksen jälkeen. Ja tosiaan rinnalla menee nämä kaikki XRVR, digikokeilut ja ideoinnit. Ja sen mä nyt vielä nostasin tähän, että tosiaan meillä on aina periaatteena TANKissa opinnollistaa hanketoimintaa, eli meillä on sitten partnereina tietyissä toiminnoissa kursseilta opiskelijoita, eli restonomiopiskelijat on noissa kokkailutyöpajoissa mukana. Sitten meillä on mediaopiskelijat on jonkin verran ollut mukana. Joo, kyllä. Esimerkiksi reseptiäpsissä ja visuaalisessa suunnittelussa ja niin edespäin. Ja toivotaan, että saadaan sote-puolelta vielä väkeä mukaan ja ehkä jos joku innostuisi vielä opinnäytetyötä tähän meidän hankkeen, jos jostain teemasta tekee, niin sekin olisi hyvin mielenkiintoista saada sitä näkökulmaa. Ja onhan meidän suomenkielisen median opiskelijat ollut myös niissä videoissa. Joo, kyllä. Joo. Nythän on tarkoitus ruveta tekemään tämmöisiä vähän niin kuin ruoanvalmistus selkeitä ohjeita mediapuolen opiskelijat ja resto-opiskelijat yhdessä, tämmöisiä videoklippejä. Ainakin on suunniteltu, että saisi hankesivuihin. Niin, mistä mä puhuinkin. Joo, kyllä. Mutta ne tee monialaisesti. Eli 12.3. on seuraava luento ja tosiaan 5.5. on seuraava työpaja sitten toimintamallista. Mutta kiitoksia kaikille mukana olleille ja erityiset kiitokset tietysti Siirille, kun tulit kertoa meille omista kokemuksista. Ja ollaan yhteyksissä, muuhun voi olla yhteyksissä ja kiitoksia. Ei mulla muuta. Jääkö Siiri vielä hetkeksi linjoille, niin vaihdetaan muutama sana.
Joo. Yes. Moikka moi! Moi moi!